Taikinaa, johon ei tule kananmunaa ja käytetään kasvisrasvaa. Mittasin tosiaan ton kasvisrasvan jo tohon 1 desi kasvisrasvaa. Vesi on valmiiksi lämmitetty ja tässä on tosiaan tää vehnäjauho, jonka mittasin. Esivalmistelin tähän näin, eli tässä on 6 desiä vehnäjauhoja, joka painaa 380 grammaa. Niin laitetaan ensin tänne melkein kaikki nämä vehnäjauhot. Sinne jäi pohjalle vielä vähäsen. No niin. Ja sitten laitetaan sinne kaardemummaa. 2 teelusikallista. Jäi vielä. 2 teelusikallista kaardemummaa. Sitten laitetaan sinne 1 kuivahiivapussi, joka painaa 11 grammaa. Yksi kuivahiivapussi. Sitten laitamme sinne 0,5 teelusikallista suolaa. Noin. Ja sitten sinne tulee sokeria. 1 desi. Noin. Sekoitellaan kunnolla. Eli siellä on nyt vehnäjauho, kuivahiiva, sokeri, kaardemumma ja suola. Sekoitetaan kunnolla sekaisin. Noin. Sitten mulla on tässä tätä valmiiksi olen mitannut, että tässä on lämmintä vettä plus 42 asteista. Niin laitetaan 2,5 desiä tätä vettä tänne. Noin. Ja tätä mä en enää tarvii, vaan mä alan käsin laittelemaan pyörittelemään tätä näitä. Mä yleensä teen aina tämmöisen pienen taikinan. Mulla ei mahu pakasteeseen mitään pullia hirveästi, niin siellä on muuta ruokaa syksyn sadosta kerättyjä ja on tehnyt hilloja tai soseita, joissa ei ole paljon sokeria, mutta sitten mulla on myös kellari ja sinne on tehnyt hilloa ja näin. Sitten tähän laitetaan tämä rasva, eli 1 desi kasvisrasvaa. Ja sitten lisätään näitä vehnäjauhoja.
täällä on nyt se 6 desiä vehnäjauhoja. Ja nyt tää rupeaa tuntumaan siltä, että mä en laita tänne enempää vehnäjauhoja. Ja nyt mä vaivaan tätä tässä, niin tää on muuten aivan ihana. Tää on aikoinaan Tuppervaralta ostanut tämän astian, niin tää on kyllä vaan niin ihana tässä tehdä. Eli mä vaivaan tätä nyt tässä 10 minuuttia. En lisää yhtään jauhoja. Toi 6 desiä saa riittää. Eli vaivailen tässä nyt tätä taikinaani noin 10 minuuttia. Nyt rupeaa olemaan 10 minuuttia. Mä oon tätä tässä vaivannut. Ja tosiaan niin tää on mukava tehdä vaikka joka päivä tämmönen pullataikina, koska tää on mun mielestä tosi nopeeta ja ainut vaan, että tää vaivaaminen vie aikaa. Mutta tää on niin hyvän tuntunen nyt. Tää irtoo kädestä, tää irtoo täältä vuokasta, kulhosta. Tää ei ole liian kova taikina ollenkaan, vaan tää on juuri sopiva. Nyt mä jätän tän tähän kohomaan puoleksi tunniksi. Ja laitan sen tonne uuniin, joka ei ole päällä, vaan se on vedoton paikka. Niin se saa siellä sitten kohota. Ja sitten mä teen siitä yhden levyn vaan. Ja nyt laitetaan sitten tonne vähäksi aikaa nousemaan. Otetaanpa sitten tämä. Tää on ollut mulla siis uunissa vedottomassa paikassa. Niin hyvin on kohonnut. Mä oon jostain lukenut, että kuulemma pullataikinaa ei tarvitse 2 kertaa kohottaa. Että jos tän vain antaisi olla 10 minuuttia levätä tämän vaivaamisen jälkeen ja sitten tehdä pullat ja sitten kohottaa ne pullat pellillä. Mä en ole sitä vielä kokeillut, mutta kommentoikaa, jos työ olette tehnyt niin. Pitäisi joskus kokeilla, koska tää on helppoa tämä pulla. Mä oon tykännyt tällä systeemillä tehdä. Ja siis tämä pullataikina on sen takia, koska ollaan järjestetty juhlia, niin siellä on paljon siis, näistähän voi tehdä tosiaan niin, korvapuusta ja pikkupullia, laskiaispullia, vaikka mitä tästä taikinasta, niin tässä ei ole siis kananmunaa ollenkaan. Ja eikä ole käytetty maitoa. Eli tämäkin on tämä juokseva kasvisrasva, niin tämäkin on laktoositonta ynnä muuta ja siinä ei ole maitoa. Niin tätä mä suosittelen tekemään semmosia. Niin mä oon ihastunut tähän ja mä oon tehnyt tätä. Mun tyttäret tykkää ihan tosi paljon niistä pullista, mitä mä oon tällä tehnyt. Onhan mä tehnyt myös sillä vanhalla systeemilläkin tosi paljon kerennyt tehdä, että on ihan kunnon tuorehiivaa ja maitoon tehdä ja niin päin pois. Mutta nyt mä oon tehnyt tätä, kun tää on niin nopea ja helppo. Ajattelin jakaa tämän vinkin teille. Joo, no niin, eli nyt sitten niin aletaan leipoa. Pistetään tähän vähän jauhoja tähän. Alustalle ja kaavetaan taikina, jos se sieltä tulee. Noin se sieltä lähtee. Hyvin irtos. Nyt mä tästä sitten vaan. Mä teen nyt aina tämän pienen, niin tää on tosi kiva ja nopea tehdä.
No niin, siinä on nyt se pikkunen pullataikina kaulittu yhdeksi levyksi. Sitten siihen laitetaan päälle voita. Mulla on tässä ihan tavallista voita. Pikkusen käytin mikrossa. Tässä on 100 grammaa. Niin levitetään tätä voita sitten tänne. Ja nyt siis tämä pullataikinahan on niin sanotusti vegaaniselle sopii. Mutta nyt näitä korvapuusteja ei syö vegaaniset, vaan ihan näitä korvapuusteja syö sellaiset henkilöt, joilla ei ole minkäännäköisiä ruoka-ainerajoituksia. Mutta jos nyt haluaisit tehdä vaikka vegaaniset korvapuustit, niin sittenhän tähän voi laittaa sitä kasvirasvaa tähän korvapuustiin. Juoksevaa kasvirasvaa voi aivan hyvin laittaa. Mutta tällä voilla tulee maukkaita. Tuolta mä en, ihan tuonne reunaan, toiseen reunaan, niin sinne mä en laita. Noin. Kun vähän mikrossa sulatin tota voita, niin se leviää hyvin tähän. – 50 grammaa näköjään meni tähän. Mulla oli 250 grammaa voipalasta tässä, niin se on aina hyvä mitottaa, niin tiedätte sitten tarkan määrän noin suurin piirtein, minkä verran menee. Noin. Siellä on nyt voi valmiina. Sitten sirotellaan sokeria. Mulla on nyt tässä sirosokeria. Ja kanelia. Noin. Sitten kierretään rullalle.
Ja nipistellään sitten. Otetaan lähemmäksi. Ja nipistellään tämä reuna täältä kiinni. Noin. Sitten uunipelti. Sitten mä näytän vielä, miten tää leikataan. Eli leikataan semmosia kolmioita. Eli täältä päästä otetaan pikkuinen pala pois. Ja sitten leikataan näin kolmioiksi. Tänne semmoinen 2 senttiä jää. Päistä jäi tämmöiset pienet palaset. Ja sen jälkeen niin laitetaan tämä näin päin tähän pöydälle. Ja 2 sormella tällä lailla painetaan. Ja pistetään pellille. Eli näin päin. Ja sormet tuohon ja painetaan. Pullaa tuli nyt siitä. Annetaan kohota vielä jonkin aikaa tässä. Ja laitetaan tuommoinen liina tuohon päälle. Tässä tarvii vähän työtilaa muuhun ruokaan samalla rupesin tekemään, niin siirsin ne tonne uuniin kohomaan. Uuni ei ole siis lämpenemässä, mutta siellä on lämmintä vettä tuolla alimmaisella pellillä. No on nyt kohonnut tässä 40 minuuttia ja nyt mä nostan ne pois ja voitelen ja laitan uunin päälle ja paistetaan sitten. No niin, eli nämä oli kohos 40 minuuttia. Ne oli mulla tuolla uunissa. Siellä oli lämmintä vettä siellä alimmaisen pelli. Alla uunin pohjalla oli semmoinen pelti, mihin mä laitoin kuumaa vettä. Niin se vähän nopeutti tätä, tai siis ei nopeuttanut, vaan niistä tulee kivoja. Ja nyt mä voitelen. Tässä on 1 kananmuna hajotettu tänne. Ja voidellaan. Kananmunalla. Jotkut voitelee laktoosittomaa. Esimerkiksi jos haluaisi nyt laktoositonta tai ei halua tätä kananmunaa käyttää, niin sitten jollain kauramaidolla esimerkiksi voi
voidella, jos haluaa sitä vegeversioa. Tai sitten jotkut voitelee piimällä. En ole koskaan kokeillut sillä piimällä. Kertokaa, kommentoikaa, oletteko te voidellut piimällä. Tai millä olette voidelleet. Minä yleensä käytän tätä kananmunaa. Onpas ihanasti noussut. Ja mä paistan nämä 200 asteessa. Nämä pullat. Näin. Sitten mulla on tässä raesokeria. Niin sitten laitetaan vielä pinnalle kunnolla raesokeria, ne tulee nätit. Tavallinen sokerikin käy. Noin. Nättiä on. Sitten laitetaan uuniin. Eli sinne meni uuniin nyt. Uuni on 200 asteessa toiseksi alimmaiselle tasolle. Ja varmaan semmonen 14-16 minuuttia ehkä. Katsotaan sitten. On paistettu. Nämä oli 13 minuuttia uunissa. Tuli oikein nättiä, tosi isoja. Siis todella isoja. Hyvin ovat kohonneet. Nam nam.